Kirje presidentti Stubbille. Oletko vieraanvallan agentti? Huhutaan, että olet CIA:n kouluttama toimija, jonka tarkoituksena on valmistaa oma maasi vieraanvallan taistelukentäksi sen taistelussa itäistä naapuriamme vastaan. En tiedä, mitä olet sopinut ja kenen kanssa, mutta toimesi ja puheesi puhuvat omaa selkeää kieltään. Olet viemässä omaa maatasi sotaan, jossa varsinkaan suomalaisilla ei ole mitään voitettavaa. Olet tietoisesti muokkaamassa Suomesta uutta veristä ja tuhoisaa rintamaa lännen ja idän välisessä taistelussa vallasta ja maailman resursseista. Ymmärrätkö itse lainkaan, mitä olet tekemässä? Sinut on valittu Suomen presidentiksi, eli toimimaan tämän maan ja sen kansalaisten isänä ja ylimpänä johtajana. Sinun tehtäväsi on toimia niin meidän kaikkien kansalaisten kuin suomalaisten yritysten ja koko maankin parhaaksi. Mutta sinä tunnut ymmärtämään roolisi aivan toisin. Ja tällä menolla sinusta on tulossa se Suomen presidentti, joka ensin tuhosi Suomen talouden sotaan valmistautuessaan ja sitten saattoi niin kansalaisensa kuin koko maansakin sodan tuhoisaan kurimukseen, jonka avulla pystyit peittämään oman tietoisen toimintasi jäljet ja syyttämään vihollista itse aiheuttamastasi tuhosta. Ymmärrätkö ollenkaan, mitä sinun toivomasi sota todella toteutuessaan tarkoittaisi? Suomi on kansakuntana ollut aina idän ja lännen välimaastossa ja tulee siinä aina olemaan. Suomi on menestynyt ja kukoistanut aina silloin, kun se on toiminut mahdollisimman itsenäisesti ja vapaasti tuossa haastavassa geopoliittisessa maisemassa. Ollessaan läntisen naapurinsa eli Ruotsin alusmaana, Suomi oli hyökkäysalusta ja taistelukenttä niin läntisille kuin itäisillekin joukoille. Suomalaiset kärsivät niin isosta kuin pienestäkin vihasta idän ja lännen välillä. Olimme silloin aivan samassa asemassa kuin se mihin sinä presidenttinä pyrit meidät nyt taas saattamaan. Olimme lännen suoja itää vastaan. Ollessaan Venäjän suurryhtymäskunta 1800-luvulla Suomesta kehkeytyi itsenäinen valtakunta, joka itsenäistyessään lähti taas kerran hakemaan tukea lännestä, mikä johti siihen, että toisessa maailmansodassa me olimme lopulta Saksan Barbarossa-suunnitelmaan liittynyt hyökkäysalusta, jonka tarkoituksena oli Neuvostoliiton lyöminen ja Karjalan palauttaminen. Me kaikki tiedämme, kuinka siinä kävi, vaikka sinä, arvon presidenttimme, luuletkin meidän voittaneen nuo sodat. Kun lopulta nöyryimme ymmärtämään, että itäinen naapurimme on suurvalta, jolle on tärkeää, että Leningradin eli Pietarin naapurissa on Suomi, joka ei antaudu läntisten voimien hyökkäysalustaksi itää kohti, Suomen asema rauhantahtoisena, itsenäisenä ja vapaana maana idän ja lännen välimaastossa vakiintui. Suomen johtajat ja presidentit pyrkivät parhaansa mukaan pitämään Suomen poissa suurvaltapoliittisista konflikteista ja loivat täten perustan Suomen rauhanomaiselle kehittymiselle ja suomalaisen hyvinvointivaltion syntymiselle. Suomi menestyi ja sen johtajat, vaikka joutuivatkin ottamaan huomioon suuren naapurimme tarpeita, osasivat saunoa ja ryypätä suomalaisille edullisia taloudellisia sopimuksia itäisemme naapurimme kanssa. Neuvostoliitto oli kuin Suomen alusmaa, josta tuotiin halpoja raaka-aineita ja jonne vietiin lähes loputtomasti suomalaisen teollisuuden tuotteita. Suomalaiset elivät hyvää elämää. Kun Neuvostoliitto kaatui 1990-luvun alussa, niin hienoisen etsikkoajan jälkeen, jossa idän kuiskauksia kuunnellut Suomi olisi voinut kasvaa todella itsenäiseksi ja vapaaksi kansakunnaksi idän ja lännen välimaastossa,
suomalaiset johtajat päättivät yhdessä, että Suomi on johdateltava osaksi lännen jättiläistä eli EU:ta. Kuunneltuaan pitkään Moskovan kuiskauksia ja säilytettyään siinä pelissä silti itsenäisyytensä, Suomen johtajat menivät nyt rähmälleen voittoisan lännen edessä ja antoivat vähitellen maamme kaiken itsenäisyyden muille maille vierahille. Eli lähinnä USAta ja EUtakin hallitseville finanssitahoille, joille mikään maa tai kansa ei ollut muuta kuin hyväksikäytettävää riistaa. Suomi antautui lännen hyväksikäytettäväksi. Tässä kehityksessä sinä, presidentti Stubb, olet kuin tuon Suomen lännelle antautumisen ja itsensä myymisen huipentuma. Sinun kaudellasi saattaa toteutua monenkaltaisesi märkä unelma siitä, että länsi ja itä ajautuvat vielä kerran niin sanottuun maailmansotaan, jossa tälläkin kerralla haetaan lopullista ratkaisua, eli idän ja itäisten kansojen lopullista alistamista lännen uljaiden arjalaisten ikeen alle. Sinä ja sinun kaltaisesi olette valmiita tuhoamaan oman maasi ja kansasi, jotta länsi voittaisi idän. Miten sairaita ovatkaan nuo vallan kuvitelmat? Miten kukaan voi enää tosissaan kuvitella, että tuhoamalla nuo toiset me vapautamme itsemme pelon ja pahan ikeestä? Sinun johdollasi meille on vuosikausia julistettu, että paha on rajan itäpuolella ja että hetkellä millä hyvänsä se voi tulla ja valloittaa meidät. Ja että meidän suomalaisten on yhdessä hyvän lännen kanssa pantava kaikki voimamme, resurssimme ja rahamme taisteluun tuolta itse luomaamme pahaa vastaan. Ja annettava maamme siinä ohessa lännen mistään piittaamattomien valloittajien käyttöön. Idän uhan varjossa me olemme jo menettäneet itsenäisyytemme lännelle. Me olemme sinun johdollasi valmistautumassa uhraamaan maamme ja kansamme lännen raharuhtinaiden sodassa idän kuviteltua pahaa vastaan. Tässä sodassa me olemme jo menettäneet parhaimman ja vakaimman, eli itäisen kauppakumppanimme Venäjän, jolla me olemme aina olleet kiehtova ikkuna länteen, kun taas lännelle me olemme vain viimeinen pussinperä ja taistelukenttä idän kauhistuttavaa petoa vastaan, jonka me itse olemme niin sinun kuin mediammekin avustuksella luoneet omissa mielissämme. Me pelkäämme itse luomaamme itäistä pahaa ja antaudumme sen varjossa aivan kuin huomaamattamme sille läntiselle vallalle, jonka olemme kuvitelleet hyväksi. Me emme tiedä, mitä me teemme. Sinäkään et tunnu tietävän, arvon presidentti Stubb. Parkanossa 29. päivä syyskuuta 2025. Klaus Rahikainen, kirjailija ja elämäntutkija.